Välkkärit järjestää monenlaista mahdollisuutta liikkua välitunneilla, erityisesti tuolla alakoulun puolella. Mua kiinnostaa liikuttaa lapsia ja nuoria ja se on vaan niin kiva, kun saa liikuttaa. Sitten meillä on Välkkälainaamo, oppilaat on siellä töissä ja ovat saaneet olla mukana tuolla välituntitelineiden ja muiden suunnittelussa ideoinnissa, kun saatiin uusia, niin ovat olleet siinä mukana miettimässä, mitä olisi sinne kiva saa. Ja ollaan muutenkin niin kuin korva höröllään aina, kun oppilaat esittää meille jotain liikunnallista aktiviteettia, mitä me vaan pystytään järjestämään ja mahdollistamaan, niin ollaan kyllä heti valmiina tukemaan oppilaita tässä.